Siirrytään seuraavaan ryhmän purkuun, joka on psykososiaalinen kuntoutus. Ja kuka ryhmästä tulee siitä kertomaan? No niin, moi kaikille. Mä oon Anu Kivistö ja mä oon tuolta Helsingin Diakonissalaitoksen Hoiva Oy:stä Mäkelän kadun korvaushoitoyksiköstä lähiesimies. Mä ensimmäisenä kiitän tässä ryhmäläisiä 14, eli kiitos Helsinki, Riihimäki, Tampere, Varkaus, Lempäälä, Ylivieska, Vantaa, Kemijärvi ja Jyväskylä. Nyt ne on monta kertaa mainittu siinä slaidissa, minkä te näette, kun niitä ei ehditty poistaa tähän Outille lähetettyyn versioon. Mutta käsiteltiin tosiaankin psykososiaalista hoitoa ja kuntoutusta osana korvaushoitoa. Ja varmaan tärkeimpänä tässä on, että kun puhuttiin käypähoitosuosituksesta, niin mä en käy joka kohdassa erikseen läpi, vaan me todettiin, että kaikenlaista suositusten noudattamista pitäisi lisätä jokaisessa hoitopaikassa, eli noudattaa enemmän näitä käypähoitosuosituksia. Ja psykososiaalinen hoito todettiin sekä asiakkaiden että työntekijöiden mukaan toipumisen ja kiinnittymisen näkökulmasta oleellisen tärkeänä asiana. Ja sen takia myöskin todettiin, että sen käyttöä ja tämän käypähoitosuosituksen noudattamista olisi hyvä lisätä. Paljon pohdittiin erilaisia kohtia ja syntyi monenlaisia keskusteluita näissä. Tähän on joitakin koottu niistä. Eli todettiin, että suositusta pitäisi tässä ensimmäisen opioidikorvaushoitoon yhdistetyn psykososiaalisen hoidon, että se vähentää oheiskäyttöä ja lisää raittiutta, niin sitä kohtaa pohdittiin niin, että pienemmissä yksiköissä, erityisesti Pohjois-Suomessa, niin koordinoitua psykososiaalista hoitoa ei ole. Eli siellä ei ole sellaisia malleja, ja sitten se on joissakin paikoissa se on hankkeiden varassa. Ja siihen vaikuttaa myöskin resurssien vähyys, joka näkyy sitten ajan puutteena sen psykososiaalisen palvelun tarjoamisessa. Asiakkaiden kunto vaikuttaa myöskin näihin palveluiden tarjoamiseen tai siihen, että kykeneekö hän vastaanottamaan tietyllä tavalla sitä palvelua. Jos on huonokuntoinen, niin ei ehkä sitten tapaamisiin tule. Hoitosuunnitelmat ei ole aina ajan tasalla ja se koettiin myöskin tässä kohtaa, eli niin kuin semmoisena haittaavana kohtana. Sitten pohdittiin, että miten sitä voitaisiin lisätä, niin koko psykososiaalisen termin käsite ei ole ehkä selkeä, ei myöskään ammattilaisille, mutta ei asiakkaille. Eli pohdittiin, että mitä se psykososiaalinen tuki on, niin sen avaamista voisi yhdessä tehdä, mitä se on ja mitä ei ole. Yhteistyö eri tahojen kanssa, eli sitä yhteistyötä ja ymmärrystä pitäisi lisätä. Eli tietoa siitä, mitä kukin tekee, ja verkostotyön lisäämistä, yhdessä tekemistä, ja työntekijöiden asenteisiin pitäisi tässä kohtaa myös kiinnittää huomiota. Miten mä saan Outi siirrettyä tätä alaspäin? Tuolta. Noin. Sitten me pohdittiin tätä palkitsemiseen perustuvaa hoito-ohjelmaa, todettiin, että semmoisenaan ihan palkitsemishoitomuotona niin aika harvassa yksikössä sitä toteutetaan, mutta jossain määrin siellä hoidon yhteydessä ja sen lomassa on kuitenkin jonkunnäköistä palkitsemista. Sitä ei ehkä mielletä sitten palkkiohoidoksi, koska se ei ole ihan varsinaisesti sillä nimellä. Tässä pohdittiin sitä, että mitä se palkitseminen on, ja sitten mietittiin, että miksi sitä ei noudata enempää. Niin osa vaatii kaikille samoja sääntöjä, edelleenkään hoito ei aina ole yksilöllistä, jolloin sitten tullaan siihen, että jos jotakuta palkitaan ja siellä tehdään kaikille samanlaiset hoitolinjaukset, niin sitten se koetaan epätasa-arvoisena. No sitten kaiken kaikkinensa mietittiin niin kuin sen palkitsemisen lisäämistä, niin yleisesti ottaen positiivista toimintaa pitäisi vahvistaa, ja sitä voi myöskin palkita. Ja ne on tietysti erilaisia muotoja, millä tavalla. Tällä hetkellä sitä hyödynnetään jossain määrin puhtaiden seulojen muodossa, eli kotiannosten saamisessa, ja rehellisyydestä palkitaan. Et siitä nousi aika hyvä keskustelu tuolla myöskin siitä luottamuksesta ja rehellisyydestä, mistä sitten voidaan palkita. Sitten puhuttiin tästä intensiivisestä psykososiaalisesta hoidosta ja sen tuloksellisuudesta ja yksilöllisestä arviosta siitä. Ja mietittiin niitä määriä, että millä tavalla ne toteutuu. Eli vähintään kerran viikossa ehkä siellä keskimääräisessä kolmosessa
Ja sitten enemmän, niin kuitenkin siis osassa tarjottiin myöskin tiiviimpää tukea sitten sille. Ja todettiin myös, että asiakkaista kaikki eivät pysty sitoutumaan tähän intensiivisempään hoitomalliin tilanteesta johtuen. Ja myöskin tapaamisiin ja ryhmiin tuleminen on joskus haasteellista. Myöskin se, että sitä hoitoa ei yhtä tiiviisti joka paikassa voi tarjota, niin se on edelleenkin, mikä tuolla todettiin, niin resurssien vähäisyys, mutta myös sitten maantieteelliset etäisyydet ja erot, että Pohjois-Suomessa kaikki tai aika paljon palveluita sijaitsee niin pitkien matkojen päässä. Ja tämä oli minusta kiva keskustelu, kun me pohdittiin sitä Helsinki- ja Pohjois-Suomi-eroa, että meidän asiakkaiden ehkä tulisi joskus sieltä Helsingistä mennä katsomaan sinne Pohjois-Suomeen, että kun napistaa niistä välimatkoista meillä, että kuinka ne siellä on, ja se on kyllä yksi semmoinen. Sitten me pohdittiin tässä tämän kohdan lisäämistä, niin pohdittiin sitä, että aina pitäisi tarjota asiakkaan tarpeenmukaista hoitoa ja kuntoutusta. Ja silloin, kun asiakas tarvitsee tiiviimpää ja intensiivisempää hoitoa, niin sitä pitäisi olla tarjolla. Mutta näinhän se ei käytännössä ole. Ja sitten pitäisi tarkastella näitä päihdehuollon toimintarakenteita ja kunkin yksikön ja organisaation rakenteita. Ja tästä nousi myös mahdollisuudet sote-uudistuksessa, että ehkä siellä sitten... No sitten pohdittiin tämmöisiä terapeuttisia vuorovaikutustaitoja, yleensä vuorovaikutustaitoja, ja pohdittiin yleensäkin tätä motivoivaa haastattelua. Suurin osa meidän ryhmästä ei ollut saanut motivoivan haastattelun koulutusta tai työryhmissä ei ollut, mutta sitä silti hyödynnetään, sen elementtejä, että se tunnistetaan ja niitä hyödynnetään siellä hoidossa. Ja vuorovaikutustaitoihin kiinnitetään todellakin huomiota. Mutta sitten pohdittiin myös sitä, että osalla edelleenkin työntekijöistä asenteet ja vuorovaikutustaidot on aika huonot. Päihdesairaan asiakkaan kohtaaminen on hyvin haastavaa. Ja tämä oli hyvin pitkälti myös, niin kuin pohdittiin sitä suhteessa yhteistyökumppaneihin ja siihen, että millä tavalla asiakas saa mistäkin palveluista. No ehkä sitten tämän lisäämistä siinä kohtaa, että asennekeskusteluita, siihen kiinnittämistä rekrytoinnissa pitäisi kiinnittää valtavasti huomiota siihen, että onko oikea ihminen hakeutumassa meidän asiakaskunnan kanssa oikeaan työhön, että pystyy kohtaamaan sen asiakkaan ja että on sellaiset vuorovaikutustaidot, että näkee ja kohtaa hänet ihmisenä. Tiedon lisäämistä ja sitten myöskin koulutusta päihdesairauden luonteesta. Ja täällä nostettiin kyllä se ihmisen kohtaaminen meidän ryhmässä tässä kohtaa vuorovaikutustaidoissa ja terapeuttisessa kohtaamisessa aika isoon arvoon. Mutta myös pohdittiin kokemusasiantuntijoiden mukaanottamista työskentelyyn ja koulutukseen, koska myös sitä kautta stigmaa ja muuta voidaan hälventää. No, näitä mä en tästä käy erikseen läpi, te näette ton jakauman siellä taululla. Eli mietittiin tässä kohtaa erilaisia menetelmiä ja koulutuksia, ja me miellettiin, että suurimpaa osaa näistä myöskin hyödynnetään ja käytetään, vaikkei siihen ehkä olisi semmoista niin kuin terapiakoulutusta tai sitten 12 askeleen mallin oppimiskokemusta tai muuta, mutta että aika paljon näitä hyödynnetään kuitenkin siellä meidän palveluissa ja psykososiaalisen tuen niin kuin tarjoamisessa. Ja menetelmiä tulisi hyödyntää työskentelyyn ja asiakkaan tavoitteiden tukemisessa nimenomaan tarkoituksenmukaisesti. Et menetelmä silloin, kun se kuulostaa hyvältä ja se tuntuu, että asiakas hyötyy siitä. Apua, anteeksi. Eli sitten taas nousee tämä menetelmäkoulutuksen puute ehkä tässä semmoiseksi, miksi tätä ei noudateta. Ja myöskin se, että jotkut ihmiset tuolla meidän ryhmässä tekee yksin jonkun isomman joukon kanssa, niin on mahdotonta sit hallita tai saada tämmöistä niin kuin koulutusta kaikkea. Mutta että myöskin asiakkaiden on välillä haastavaa sitoutua menetelmälliseen työskentelyyn, eli sen avaaminen on heille hirvittävän tärkeää, että mikä merkitys sillä missäkin kohtaa on. No sitten oli taas tämä koordinoitujen mallien puuttuminen. Ja asennekoulutusta, kasvatusta, koulutusta lisää, menetelmäosaamista, kyllä sitä toivottiin myöskin tässä kohtaa. Mä en saa teille näkyviin, vaan näkyykö se viimeinen rivi teillekään? Ei, mutta siellä puhutaan nimenomaan tästä koulutuksellisesta ja
ja asenteellisesta näkemyksestä. Kiitos. Hyvä, kiitos tästä. Nyt olisi pieni hetki vielä kommenteille psykososiaalisesta hoidosta. Jos me ajatellaan korvaushoitoa, niin kyllä me kaikki tiedetään se, että lääke ei paranna ketään. Lääke stabiloi tilanteen ja antaa mahdollisuuden tähän psykososiaaliseen työskentelyyn, joka voi tuottaa sitten toipumista pitemmällä ajalla. Niin siinä mielessä tämä on äärimmäisen tärkeä, tämä psykososiaalinen osuus. Herättääkö jotakin kommenttia vielä vai onko liian nälkä, jotta pystyisi keskittymään? Anteeksi pienellä viiveellä edelliseen aiheeseen, tuotakin pikkusen aikaa tarkistaa asiaa, mutta kun oli tämä suositus, että pitää poistaa merkintä väärästä positiivisesti, niin asetus 298/2009 pykälä 9 sanoi, että potilasasiakirjamerkintöjä ei saa, tai sen osia ei saa kirjoittaa uudelleen, eli se on lainvastainen suositus, että se pitää tehdä juuri näin, että tehdään sinne se korjaus. Joo, ja siis niin kuin se minimitaso on tietenkin se, että kukaan, joka lukee potilasasiakirjasta yhden pätkän, ei jää siihen käsitykseen, että vastaus oli positiivinen. Että se pitää olla niin kuin välittömästi nähtävässä sen merkinnän vieressä, että tämä oli väärä vastaus ja oikea vastaus on näin. Et kysymys on vain siitä, että ei leimaannu väärin perustein eikä ole mahdollisuutta virhetulkintaan. Okei, jos ei psykososiaalisesta työstä sen enempää, niin pidetään lounastauko, hyvää ruokahalua ja tavataan tässä tasan kello 1 ja jatketaan purkamista muiden ryhmien osalta. Kiitos.